välttää kaikki tämmöiset niinku stereotypiat ja muut vastaavat, ettei tule vahingossakaan tätä mitään oikeusjuttua. No mitä? Okei, me tarvitaan avaamme. Se on Transylvaniasta, no asia selvä. Ja... tässä tulee kyllä tämmönen niinku pelin pikkujuttu. Se avain. Se ei kerro yhtään missä täällä on, mutta se vaan pitää tietää. Mutta jekko se, että mä tiedän. Ja... täällähän se. Ponk! Noniin, joo, nyt on joku teksti tossakin. Loistavaa. Ja sit päästään... oikeastaan tois, mutta on ollut ihan näppärä kikka, että jos tietää jotain, minkä missä olisi tuolla Transylvaniassa, niin äsken olisi voinut hakea sen. Mutta mä en tiedä missasinko mitään. Ihan sama, mä sönkötän taas jotain ihan älyttömiä. Eikä siinä, täällä mä ainakin muistelen tai luulen tietäväni, missä on salainen aare, että saadaan ehkä jotain vähän piilomatskuukin löydettyä. Niinku näiden lisäksi. Onko kattu lyhäällä mitään? Ei. Ja täältä löytyy näistä... mitä näin tois? Hiilikolleista, niin löytyy sälää. Lisäksi voitaisiin tässä vaan tehdä save, koska... no en tiedä, toi aika turha save. Turha mä maitoilen tälleen. Au! Kuole. Noniin! Onks täällä mitään? Ei. No tossa on. Niin... mä oon vähän tällainen niinku bonushakosa tässä, että mä ajattelin, että käydään kaikki tämmöset aarepaikat läpi, mitä mä nyt tiedän. Et jos niinku mitenkään ihan hirveästi enää ajatellut syynään noitten perään. Et löytyy, jos löytyy. Kato, ehdin pois alta ennen kuin syöksyvät niskaa. Olisiko tässä mitään? Ei näytä. Oliks ton pyylevän mummelin nimi, se Selmatäti vai mikä se nyt oli? En muista, tähän save, koska tässä on mahdollista ryssiä, elikkä... niin kummassa kun se onkin, niin tuolta tyhjyydestä loikkii tommosia jotain vihreitä sorsia. En tiedä mitä nyt on olevinaan, mutta... aivan sama, mut hei! Piilotettu aare. Näissä saa pätäkkää mun käsittääkseni niin aika kiittävästi. Siellä ei ole mitään. Onko täällä? No tässä pääsikin taas oikaisemaan aika rajusti, että... tässä on toi bossi suora taas. Et oikeastaan ohitin jo aika pitkän pätkän tätä kenttää. No... on tästä pelistä olemassa jotain ihan kunnon niinku longplay-maskujakin, jos niinku oikeasti kiinnostaa nähdä niinku joka ikisen kentän joka ikinen pätkä, mutta mut joo. Tästä pomosta mä en oo ihan varma mikä tää on. Et mulla on sellainen muistikuva, että nää oli jotain ihme pyöriäisiä, mitä oli jossakin jaksossa DuckTalesia. Ja tää on siinä jännä, että heti kun toi lähtee pyörimään, niin silloin pitää jo oikeastaan olla pomppaamassa yli, koska muuten se vyöryy päin ja sit sattuu. Ja kuten huomaat, nämä bossit on oikeastaan ihan naurettavan helppoja. Käh! Mutta olikohan seuraava kenttä Himalajat, koska... se on vähän vaikeampi meistä, koska se on ensinnäkin liukas, ja eilen, vai toissapäivänä eilen, mä harjoittelin, mä kuolin sinne varmaan sen miljoona kertaa, että se on vaikea, ja mä olen huono, ja painan nyt tohonkin taas tommonen vaikka save state valikko. Miksi mä teen valikkoon save stateä? Tuo sama. Mut joo, Himalajat. Täällä on paljon lunta, täällä ei voi hirveästi pomppia, koska tää sata jämähtää kinokseen ja sen hattukumaa painovoiman. Ja täällä kanit on vihollisia. Ja oli täällä vissi jotain muitakin tämmösiä niinku... vihuja. Tää on tosiaan jännä tässä pelissä. Tässä on niinku... jokaisella kenttätyypillä on oikeastaan tai kentällä on tommonen oma... ihan vihollisteemansa. Boink! Noni, noi vuohet on perhana. Jos on, muistan, että on jotenkin vaikka ajoittaa hommaa, että milloin pitää... perhana, pitäisikö vaan kyykkää, ettei no niin, nyt menee hyvin. Nehän vuohi pois. Olikohan täällä mitään kivaa? Vuohi. Hei, mene vuohi pois. Se varmaan tulee uudestaan. Ei. Jähmelä olisi kyllä kiva ihan hiljalleen. Yes, jätskiä. Ja nyt mä tiedän, että tohon koloon ei kansu tippuu. Ja yes, lisää jätskiä. Tohon voidaan seivistää, koska vielä menee hyvin. Kun mä sanoin, että tohon koloon ei kansu tippua, niin oikeastaan me tiputaan sen koloon. Tää oli jäynä.
No tommosii... lisäri siitäkin. Loistavaa, ei tuhlata sitä, että pannaan save setti siihenkin. Koska mä voin! Ja mä oon väsykkä. Ja niin, että pelit on vaikeita. Ja... eikä tässä, pannaan loikaten ja... siitä taas pääsis takas tonne päävalikkoon, mutta ei me sinne mennä. Koska mä tiedän, mitä tässä kentässä on jemmassa. Ja noin, en kuollu siihen. Ja tää on tosiaan rasittavaa, kun tää liukuu tälleen ihan urakalla. Mä en oikeastaan missään pelissä tykännyt näistä jäätikkökentissä, että ne on jotenkin aina perseestä. Mennään pois. Ja näitäkin kaivois neppailla, mutta en mä jaksa. Ei sitä, mä en ainakaan ikinä käsittää, mitä hyötyä siitä on. Ja sit on semmonen vihollinen, mitä mä en ikinä tajunnut tässä pelissä. Eikö toi oo ihan oikeesti tota niinku, mitä veljenpoikia? Minkä takia se käy päälle? Jos noihin jääpaloihin osuu tota, mitä se tuossa huittu tuolla mailla, niin sit tulee damage. Et... mä en ymmärrä. Minkä takia veljenpoikia käy päälle? Paskoja veljenpoikia! No perhana. Ette nähny mitään. On... jätski. No, hyvä, se tuli hyötykäyttöön. Tulikohan me tänne ihan turhaan? Taisin tulla. Täällä ei ole mitään järkevää. Se on se kakku, mutta ei sillä niinku suoranaisesti mitään tee. Hetkinen, mihinkään sit... mennäpä tuonne takaspäin, koska mä muistelin, että siellä olisi tommonen mahdollisuus kunnon bonusmatskua. Toivottavasti muuten... nooo! Ihan hirveen paskaa puhu. Nyee! Ei osunut, loistavaa. Laitetaan tohonkin taas tommonen save state, koska seuraavaksi alkaa kyllä tänne vähän... ehkä vähän pidempi detouri, tai tommonen ohiseikkailu. Onko se oikea sana ohiseikkailu, tai mikä tämmönen kiertoreitti? Mä en oikeastaan... no joo, joku kuitenkin tämmönen niinku... ei pakollista materiaalia, mutta tota... mut täältä saa tota... ihan hyvän bonuksen, mä ajattelin, että käydään sen takia. No niin, tää helpottaa meininkin kummasti. Mä palaan kuitenkin samaa reittiä vielä, niin... mä en kerro tää arkkuun tosta. Elikkä joo, mitä? Bubba on jäässä, me jeesaa. No mennään auttamaan Bubbaa. Kuka ikinä Bubbaa nyt onkaan. Bubba kai vissiin pitäis tietää sitä piirretystä, mutta tota, enpä ainakaan suorata kädetä muista ollenkaan, mistä on kyse. No voi helvetti. Ja miten Bubba auttaa jäästä? No hyppään päälle, tietenkin. Sinä auttaa minua, hyvä. Minä näyttää sinulle salainen aare. Honk. Ja mitä saatiin salaisesta aarteesta? Lisää helttiä. Elikkä nyt me ollaan mukaisetakseen niin aikalailla täysillä, mitä se pelissä voita helaa saada. Nyt vaan pitäis vielä ehjänä vaan päästä takasi. Saanhan onnistuuko. Poink! No. Poink! Noni! Tuu sen, niin sitä antaa ruuttua. Noni! Ai niin joo. Näistä ei hypitä. Eikä näistäkään kaivissa mitään jemmas. Ei. Jaha! Houston, meillä on ongelma. Mä en pääse ylös tosta. Se olisi näkyy sitkin kantanut rikkoa. Mitäs mun tähän itsari? God damn it! Eikö tässä tollakaan pääse pomppaa? Nehyy! No, ei kai siinä. Perkele, saanko mä edes pitää sen? No, sain mä sen pitää. Tai se, sain pitää sen health boostin. Voisi näkyä sitkin kantanut rikkoa sen arkku sen matkalla. Kylläpä muuten nyt syö. No, ei voi minkään. Aina ei voi onnistua. No. Ja se, minkä takia mä en tota, noita... mikä noita häämähäkkejä, niin tota, nirhaa, niin se on yllättävän haastava, koska niiden päälle on vaikea päästä tälle kepillä ja... seli. Jemman. Etkä, onks tässä mitään? Ei oo mitään täällä. Ei oo täälläkään mitään. Niin, että on se, miten hämähäkkien päälle on vaikea loikkaa. Mut tänne on helppo loikkaa. Ja tää on lähinnä jemma, mikä pitää tietää. Tota, tossa on semmonen este kyllä, et... onks täällä mitään muuta? Ei.
Sit tuli uudet esteet. Et esteetkin tosiaan respawnaa saman tien. Oi, siinäkin tuli jotain. Nättiä. Onks tässä jotain? Olisi jotain. Ja nyt seuraa sit ehkä pelin yks vittumaisempia osuuksia, elikkä heti kun mä pomppaan tuolla alustalle, se lähtee vyörymään eteenpäin ja mun pitäis pysyä kyydissä. Mut mä oon todennut, että hevon paska, mä oon todennut, että hevon paskaa me quickloadataan, koska mä en osaa loikkia enää. Ja mulla näkee helaakin sen verran, että kakkuukaan ei tarvita. Ja mulla on bossilla. Eeppistä. Kyllä kai mulla on noin elämien puolesta olisi niinku ihan hyvät mahkut tässä, mut meh. Ja oikeastaan kaikki pommat noudattaa aika lailla samaa kaavaa, että ne tekee aina jotain, mutta etupäässä se juttu on se, että ne pomppii ja sit jossain kohtaa on syytä loikkaa niiden päällä toi keppi tanassa. Poink. Ja kestikö hän 4 vai 5 osumaa? En nyt näin suoralta kädeltä muista. Enkä kyllä laskenutkaan. Kuoliko? Hei! Ja donk! Jei! Tää alkaa käydä loppuun, niinku vähintään peli tässä. Okei. Okay. Senkin vois vielä mainita, että ihan niinku perässä niinku missään Nintendo-pelissä niin ei oo mitään alkuintroja. Tai joissakin on, mutta hyvin harvassa, ja tässäkään ei oo. Tässä on niinku etupäässä toi loppuin tai outro sitten, että mikä sitten kertoo, että mistä se kaikessa nyt oli edes kyse. Että mikä on sinänsä jännää, että ohjekirjassa yleensä lukee kaikki näet, että minkä takia Roope seikkailee ja niin poispäin, mutta ei sillä ole väliä, Roope haluaa rahaa. Mutta nyt mä halusin pohjustaa tämmösen yhden asian seuraavasta kentästä. Kyseisessä kentässä on ehkä Nintendo-peleissä niinku toiseksi hienommat musiikit hitto ikinä. Eikö nyt viimeistään korvat höröille, pojat ja tytöt, ja sinä yksellä nurkassa, mikä sä oot. Mut joo. Me mennään Himalajalle, me mennään hakemaan sieltä vihreä juusto ja Himalajalle kuuhun! Ja mitäpä siinä, korvat hörölle tosiaan. Nyt tulee taidetta. No, perhana. Ei, en päästä tonne ylös. Pakko päästä, tulehan nyt sieltä. No en sitten, olkoon. En mä tiedä, että heitteeni tappamaan. Hitto, mä tykkään tästä biisistä. Tää on ihan tajuttoman hienoa. Ja mä kyllä vähän uskoisin kyllä, että ne, jotka ei oo suoranaisesti Nintendon kultakaudella olleet vielä olemassa, niin tiedätte välttämättä saa tästä ihan samanlaisia kiksejä irti, mutta ei se ole teidän syy. Se on teidän vanhempien. Mitä se eivät saaneet aikaiseksi sitä aikaisemmin? Että itellä ainakin niinku niistä ajasta jäänyt tommonen niinku ihan älytön herkka kohta tommosen niinku näihin vanhan kunnon 8-bittisen Nintendon musiikkeihin ja tähän yleisesti ottaen tähän graafiseen tyyliin ja niin poispäin, että nää on hienoja. Jos väität jotain muuta, niin olet ehdottoman väärässä. Häpeä. Häpesitkö? Toivottavasti nyt häpesit. Hetkinen, sitten on ongelma, että mä en muista mihin pitää mennä. Olikohan tänne? Tuolla suunnassa ei ole mitään. Tällä suunnassa on pista ja ankka. Ja tää on rasittavaa tässä pelissä, että saisinko mä huijattu sen pois? En. Kiva. Väisti. No on rasittavia, kun ne jää, että piikkälle jumi. No voi paska. Noin. Ja sit mä menen tänne, koska mä tiedän täältäkin jekun. Täällä on Timangia. Täällä Timangia. Tossa on ainakin. Siinä on jotain. Siinä on kakku. No viedään nyt pois. Ja sit savestetetaan, koska mä voin ja mä en halua tyrjää tätä. Bonk. Ja mulla ei mitään havaintoa, mitä nää mustekalat on. Mutta tässä oikeastaan etsii tää piirrossarja jostain ja kattoo uudestaan niin kauan, kun mä oon viimeistä sarjaa kattonut. Niin. Tää oli ihan hyvä, että mä tulin tänne, koska tää avain tarvitaan, että päästään tässä kentässä yleensäkään eteenpäin. Mitäs sitten hämmästää, mitä täältä löytyy. Kerätään aarteita. Joink! Heimo. Ei meillä mitään asiaa Heimolla. Heimo on vähän pälli. No,
pomppaa. Hirskalle kun toi yskä. Joo, ei tarvi huolestua. En oo tekemässä kuolemaa, että ei oo pelaajat loppumassa sen takia. Eikä kun loppuun sitä muuten kanssa minusta. Mene pois! Paska sorsa. Eikö se nyt ihan oikeesti vois vaikka... Kuole nyt vaikka pois. Tuolla ääneffekti... Itse sen verran vielä, että se niin on rajoittaa näistä raudasta, että tota... voi... Paska, niin se. Että tota... Et siinä on niinku rajoitettu määrä ääniä, mitä se voi toistaa. Et aina kun jos joku systeemi tekee ääniefektiä, niin se on kaikki pois esimerkiksi musiikista. Eli musiikista saattaa hyvin tippua joku soitin pois silloin. Tai no, soitin joku pörinöistä. Noni, loistavaa.